Mad Tracks lupaa vauhtia. Ranskalainen Reiland on pakertanut autopelinsä kimpussa vasta muutaman kuukauden, mutta jälki on jo nyt tällaista. Tätä pelattavaa demoa käytettiin Jenkkilän Comdex-messuilla esittelemässä Voodoo 2 piirisarjan tehoa, mutta kuten näkyy, hienosti se pyörii tavallisella Voodoollakin. Pelin kuusihenkisessä suunnittelutiimissä on mukana Miekkonen, joka oli tekemässä LucasArtsin Rebel Assaultia, X-Wingia ja TIE Fighteria.